Terve teille taas, ja sitten nyt me aletaan täältä unboxaamaan täällä meillä olisi hiukan vielä, voi kääntää vähän tänne päin. Te näette sitten vähän paremmin. Voisiko siinä hyvä? Katsotaan nyt. No niin, nyt on aika tilaa. Niin nyt tässä niinku unboxaillaan ja unboxataan täällä ja taas missä zoomista meillä menee. No. Unboxaillaan täällä tässä lähetys. Tilasin AliExpressistä. Tilasin tämän AliExpressistä täällä. Kohta näette. Paljastan vielä mitä täällä kohta näette. Itse tiedän jo, mutta saatte katsoa tuota. Ei täältä päästä. Täältä tulee tuolta. Täältä tuli otettuna tuossa
täältä tuli tämmönen robottimuuri OBS-200. Eli robottimuuri. Ja tää on hyvän edistyksellinen robotti, kerään läpi täällä. Eli otetaan vaikka tästä tämän puolen. Tää on tämmönen malli, niin tämmönen kuin OP8S Robotic Vacuum Cleaner. Eli tämmönen OP8S Robotic Vacuum Cleaner. The floor cleaning robot, eli OPS8 robotic vacuum cleaner. Numero OP8. Tässä on niin kuin tämä Vivi Anton, tämä on tämä tämmöinen loppifilopo, niin se on T-Tactile, eli yhdistää puhelimen sovelluksella voi sinne. Sitten gyroscope, eli tiedä missä on niin mennyt, niin se tietää sen reitin. Sitten longer brush, eli pitkät harjakset ja intelligently, eli esteet päästään se, että noise reduction, eli ei kauhean meluista voi käyttää myös vähillä mallakin, niin meluissa. Sitten long term, eli pitkä ajoaika. Ja kohtaa tarkemmin, kun päästään tänne sisuksiin, niin tarkemmin sitten tarkemmin, minkälaisia kominaisuuksia tarkemmin nämä sitten on. Tänne tuli manuaali, make life intelligence. Tosiaan tästä tulee mukana tämä robottimuuri, sitten tulee manuaali, mistä voi olla ohjeet lukea, sitten plus harjalampi pyörät voi niinku harjata puhtaan, sitten USB cable, eli USB kaapeli, joka voi harjata sen, sitten duster cloth, eli liina, joka laitetaan sinne samalla niinku harjaa sinne itseensä päin, että ne tulee kohdalla, ja sitten niinku myös imuroi, ja sitten sillä kosteella liinalla sitten pyyhkii myös ihan. Joo. Tähän on siis yhdistettävissä puhelinsovellus kuin Project Upland Connectation, eli tämmöinen appi kuin SDJ on tämän applikaation nimi. Tämän applikaation nimi on SDJ. Se on tarkoitettu näille Bovai-robottimuuriin. Bovai-merkkisten robottimuureille. Bovai-merkkisille robottimuureille. Niiden malleille tarkoitettu tämä SDJ-sovellus. Ja sillä voi siis ohjata tätä robottimuria, tai sitten voi valita, että minkälaista niin reittiä se imuroi, ja sitten voi valita että vaikka automaattisen tai tällä jättää automaattisen. Sitten voi myös sillä voi siis ohjata tätä robottimuria, sitten sillä voi käynnistää ja sammuttaa sen. Sitten voi valita millaista, niin kuin mä aion tehdä, niin laittaa, että se automaattisesti itse imuroi. Voi valita, onko se millainen, meneekö niin kuin seiniä, nurkat, jos nurkkeja yli kannalla, nurkat, pitkin nurkat. Tai sitten automaattisesti itse suunnittelee sen reitin. Ja sitten myös voi ajastaa sen, automaattisesti suunnittelee sen reitin. Sitten voi myös ajastaa, että se tiettynä kellon aikana aloittaa imuroimaan. Ja sitten sitten voi tietenkin valita, onko se ajastus päällä vai ei. Ja tässä on myös sitten näin. Eli tässä löytyy Bluetooth-kuvake, joka on tuossa. Luossa Bluetooth-kuvake. Niin se on, että Bluetooth Key Connected to Swiver, eli tällä yhdistetään se robottimuuriin tuohon OV8. Sitten tossa on toi kuvake.
niin se on niin kuin turn off the host, turn off the host on off key. Eli siinä voi olla se pois ja päälle kytkentä, eli pois ja päälle. Sitten toi neliökuvake tossa, niin se on niin kuin mandatory ed key cleaning, eli voi valita, että meneekö se niinku huoneen lattian, imuroiko sitä lattiaa vai sitten haluatko, että se imuroi nämä nurkat, jos siellä on jäänyt. Sitten tossa on tietenkin noin, millä voi ohjata sitten, eli noin ympyrä tossa voi ohjata sitä, mihin suuntaan haluan. Sitten näiden ohjausnappuloiden keskellä on tää Smart Key Automatic Clinic, automaattisesti imuroin. Sitten toi kellon kuva, mikä tuossa on, missä on toi kello ja sitten se ympyrä tai nuoli, niin ympyrä nuoli, niin se on tää Make an appointment key scheduled to open within 24 hours, eli 24 tunnin sisällä niin, että jos haluaa joku tietyn kellon ajan, milloin se aloittaa imuroimaan. Ja sitten näin. Sitten tästä tulee mukana, siihen tulee tää tietenkin tää USB-kaapeli, jossa toinen pää on muuntaja ja toinen pää timurmaa ladataan sen ja virtaa. Sitten tässä on se harja, millä voidaan pyörät ja sitten aina putsata. Sitten tässä on tää moppi, liina tai tää, mikä laittaa tuohon, että samalla kun se imura, niin samalla se myös tahdottuu. Ja tässä on sitten tää ite laite, eli tää Bovai Robotic Vacuum Cleaner. Näin. Ja tässä sitten ne on valmiina täällä nämä harjakset. Harjakset on tässä paljon, lähteekö ne pois? Joo, nää lähtee tästä. Nää voi sitten putsata ja laittaa paperi paikoilleen. Putsata ja laittaa takaisin paikoilleen. Noin. Ja tosiaan... Tosiaan tässä on myös sitten nousu, tästä nousua. Tää pääsee myös maton päälle ja pystyy murmaan sieltä. Tässä on tämmönen ite. Tässä on myös huokuta huomaatte, niin tässä on se suoraan kun on jousittunut, että se robotteita varmaan tämä este tunnistaa ja siitä paineesta tunnistaa, että suuntaisesti osuus siihen, kun on pelkästään tämä jousitettu osa. Mä luonnistaa siitä, kun se alkaa painaa, että vaihtaa osa. Pitää ennen kuin se ite rumura vaihtaa sitä. Suuntaa sitten, että jousitettu osa. Näin. Lataustaika on... Missäs tää on?
Tästä sanottiin vaan. Olkaa. Ai niin, ootte kaikki, mä palaan kohta. Puhelun tarvitsee. Jatketaan taas. Jatketaan taas. Ei vain puhelimen. Tuota. Ota vaikka ensiksi sillä, että laitetaan latauksia. Mä pitää tietää teille, eli käsitän lisää tästä. Vähän näin täältäkin tästä. Patterilla on 1 hour and 2 minuutis, 1 hour and 40 minuutis. Joo. Eli... Latausaika on 150 minuuttia workintomuskomitea. Hei Siri, kuinka monta tuntia 150 minuuttia on? Vastaus on 2,5 tuntia. Eli lataus kestää 2,5 tuntia, eli 2,5 tuntia. Hei Siri, kuinka monta tuntia on 100 minuuttia? Hei Siri, kuinka monta tuntia on 100 minuuttia? Se on nyt. Hei Siri, kuinka monta tuntia on 100 minuuttia? Se on nyt. 100 minuuttia, kuinka monta tuntia? Se on nyt. Kuinka monta tuntia on 100 minuuttia? Se on nyt. Hei Siri, 100 minuuttia. Muunna 100 minuuttia. Ei yksikköön 100 minuuttia muunneta. Tunti. Ei yksikköön 1 tunti muunneta. Muunna 100 minuuttia tunneiksi. Se olisi 1,67 tuntia. Eli 1 tunti ja 67 minuuttia, eli melkein 2 tuntia. Eli vähän yli. Eli 2 tuntia. Eli lataus kestää, hei Siri, paljonko on 150 minuuttia tunneissa? 2,5 tuntia. Lataus kestää 2,5 tuntia. Paljonko on 100 minuuttia tunneissa? En voi valita. Paljonko on 100 minuuttia tunneissa? Se olisi 1,67 tuntia. Eli 2,5 tuntia, 1,5 tuntia oli se kestä se lataus. Ja sitten 1,5 tuntia kestää se lataus. Ja sitten se työaika sillä ennen kuin tarvitsee seuraavaksi ladata, niin on 2 tuntia ja 7 minuuttia. 2 tuntia ja 7 minuuttia. Hesri, kuinka monta tuntia on 150 minuuttia? 2,5 tuntia. 2,5 tuntia. 2,5 tuntia. 2,5 tuntia.
2,5 tuntia. Oli katsotaan sisälle vielä. Sisälle vielä katsomme. Sisällä täytyy vielä tämä säiliö. Säiliö löytyy täältä. Tämä säiliöhän on sitten isompi kuin entiset nämä toiset säiliöt. Tää lähtee tää suodat tästä pois. Sen saa sitten nippeästi takaisin suodat tonne. Suodat pois tästä ja sitten niitä takaisin. Laitetaan tää 2,5 tuntia sitten lataukseen. Hei Siri, kuinka monta tuntia on 150 minuuttia? Siihen on 20. Kuinka monta tuntia on 150 minuuttia? Se on nyt. Kuinka monta tuntia 150 minuuttia on? Se olisi 2,5 tuntia. Hei Siri, aseta herätys 2,5 tunnin päähän. Asetetaan herätys. Ok. Asetin herätykseesi 2,5. Hei Siri, poista 19.02 herätys. Poistin herätyksen 19.02. Aseta herätys 2,5 tunnin päähän. Ok. Asetin herätyksen soimaan kello 15. Hei Siri, poista kello 15.00 herätys. Poistin herätyksen 15.00. Tee herätys. Oppa. Hei Siri, tee herätys. Imuri on latautunut soimaan 2,5 tunnin päästä. Ok, asetin herätyksen soi. Hei Siri, kuinka paljon kello on 2,5 tunnin päästä? En löytänyt yhtään. Kuinka paljon kello on 2,5 tunnin päästä? Valitettavasti. Kuinka paljon kello on 2,5 tunnin päästä?
kun... Kello ei tue tätä toimintoa sille. 2:30. Hei Siri, joo 2:30, 2.5 tuntia, jos tuolla on, oli, katsotaan sitten, joo, palataan kohtaan siihen hetkeen.